Moutilainen. Moutilainen syöttää Rui Modestolle. Modesto karkaa tästä puolittain läpi ja ampuu pallon maaliin. Se Honka johtaa ottelua 1-0. Sitten ne pronssiset mitalit jakoon. Yhden kauden tauon jälkeen Honka palaa eurokentille. Viime kausi oli vaikea, tällä kaudella kelkka kääntyi täydellisesti. Yrttä Tampilehto johtaa tätä jonoa bronssimitalin Tampilehdon kaulaan. Näin ne. Henri Aalto, Ville Koskinen ja Pakaritse seuraavat.